Eli siis raportperipiirakka. Kuoritaan nämä eli 8 desiä vehnäjauhoja, 3 desiä sokeria, 2 teelusikkaa leivijauhetta, 1 teelusikka ruokasoodaa ja 2 teelusikkaa vaniljasokeria. Noin. Sitten 250 grammaa voita. Niin tuosta otetaan vähän sivuun tänne joukkoon 2 desiä piimää ja 1 kananmuna. Joo. Tämä levitetään tähän. Siinä. Sitten raparperi. Juodaan piimää, tullaan viisaammiksi näin. Juodaan piimää. Ja nyt täyte. 200 grammaa kermaviiliä. Ja 250 grammaa maitorahkaa. 2 desiä sokeria. 3 teelusikkaa vaniljasokeria. Ja 2 kananmunaa. Noin. Sitten tämä lisätään tähän. Sitten lisätään tämä aiempi muruseos. Tämä laitetaan keskilämpö 175 astetta ja noin 45 minuuttia.
Näyttää syödä raakana. Tämä on hyvä. Sokeria. No niin, se olisi uunista pois. Ei tartu mitään. Nyt annetaan jäähtyä sen kunnolla ja ei muuttaako syömään. Ja sitten vatkataan vähän vaniljakastiketta. Miten tämä pitäisi nyppiä? Pitää tarttuu sormissa. Ui. Ui. Paljonko tässä